Heippa! Tänään on ohjelmassa seuraavanlaista. Ajetaan pitkästä aikaa Genesiksellä ja lähden myös Otson kanssa kattoon tonne kauppatorille amerikkalaisia autoja. Tervetuloa kyytiin! Otson kanssa tuli puhetta, että aina joka kuukauden ensimmäisenä perjantaina tuolla kauppatorilla on noita amerikkalaisia autoja. Vähän niinku kokoontumisajomeiningillä sinne kokoontunut. En mä varmaanko siellä sitten muitakin autoja kuin amerikkalaisia, mutta pääasiassa tommosia mainetunlaisia kulkupelejä. Oli sitten puhetta, että lähdetään joku päivä niitä kahtoon ja sitten siihen kätevästi integroitu tämmönen mahdollisuus lähteä ulkoiluttamaan Genesis Day One 10 pitkän tauon jälkeen, kun tämä on vähän tuolla varastossa maannut nyt kesän ajan huoltoa odottelemassa. No nyt tässä viikko takaperin, kun tämä huollosta sain, olen jonkun lenkin käynyt täällä heittämässä ja ajattelin, että haluan sullekin yhden tämmöisen lenkin jakaa. Mikä sen parempi tilaisuus kuin tehdä se tänään? Kyllä se tuntuu taas hyvältä ajella tällä Genesiksellä. Vaan ei se koko ajan sillä lailla ollut. Ainakaan ajatus siitä, että tämän pyörän selkään hyppäisin. Pitkän aikaa se onnettomuuden jälkeen mä mietin, että ottaisiko vakuutuksesta rahat ja möis koko teräskasan pois romuna. Mutta mä ajattelin, että no otan aikani, en pidä kiirettä. Hyvä etten hoppuillu. Onneksi oli justiin kevät ja kesä tulossa ja sai ajella paljon muilla pyörillä, muun muassa ralehkilla. Niin oli sitten aikaa pohdiskella, että mitä mä tälle teen, milloin huollan, jos huollan. Siinä samalla kun mä Inseeralle varasin semmoisen perusteellisen korjausajan, niin silloin sitten samalla rustasivat tämän Genesiksen kuntoon. Oikeastaan siis pahin mitä tapahtui, niin menikö se soikeaksi tuo etukiekko, mutta rihtailemalla saivat tehtyä ihmeitä. Se on hyvä, kun joku osaa sen rihtaamisen. Pyöräliikkeen ystävälliset herrat teki ja minä maksoin. Sanotaan nyt, että se onnettomuuden jälkeen kaikki vakuutusasiat ja muu byrokratia meni niin mallikeleposesti ja asiallisesti kuin ne asiat vaan voi mennä. No, vakuutus maksoi kaiken, mitä auton liikennevakuutuksen kuului pyöräliikkeen vahinkoarvion perusteella maksaa. Ja sitten korjautin tätä ja nyt tällä taas mennään. Mutta otti kyllä aikansa saada aikaiseksi viedä tämä huoltoon. Terve! No niin, pyörä on lyöty lukkoon ja sitten käydään tuolla sisällä, kun Otsolla on mulle jotain jännää näytettävää vähän ennen kuin lähdemme sinne kauppatorille. Mulla on kaikki illan aikana tarvittava materiaali täällä tarakkalaukussa, jota kuskaan tuossa kätevästi pyöräni etutarakalla. No niin, ollaan saavuttu tänne pyöräilyseuraa isolle pajalle. Tämänkö sä oot nyt hommannut? Sähköurut. Sähköurut. Oho. Mä mietinkin että ihan kirkolle tuoksu tuolla rappukäytävässä. Eikö ollut vähän? Ei nämä ehkä urkuina on monipuolisimmat mahdolliset, mutta en mä mikään urkuri olekaan. Että mä haluaisin nyt olla tämmönen edes auttava pianisti. Toimiiko tämä flyygelin tavoin? Toimii se oikeastaan. Kyllä siellä aika makoiset. Ehkä mun suosikki flyygeleistä on tuo. Pistähän mulle flyygeli. Imperiaali.
on hyvä, kun edellä menevä tuntee nämä keskustan reitit, niin voi itse tulla täällä peesissä. Taitaa olla itse asiassa Helsingin vuosieni ensimmäinen kerta, kun täällä edes pyörällä käyn. Ja johan tuo on aikakin. Hienoja autoja. Tästä heti pois. Joo. En minä autosta mitään ymmärrä, mutta näitä on kiva käydä kahtelemassa. Tosta yhdestä nousee höyryä. Sattupa tuossa kamerapäällikkö Amerikan auto keikki. Kahtako höyryä nousee? Mä pääsin katsomaan, että oliko nyt ihan suunniteltu juttu. En tiedä. Ei välttämättä. Nahka tippu käjestä. Avataan luukku. Tää menee nettiin. Joo, striiminä. Tää menee lehteen tämä. Joo. Tässä on spontaani mahdollisuus, että joku tulee ihailemaan meidän pyöriäkin. Se on teoriassa mahdollista. Meillä on oma varjokokoontuminen. Joo. Ei ole yhtään fanitapaamista tullut vielä. Uimahallissakin on tultu jutulle, mutta täällä ei. Täällä on teoreettisesti isompi mahdollisuus tavata faneja kuin uimahallissa, mutta täällä vaneja. voittahan ne lotossakin.
Tämä tämmönen turistielämys kyllä melkein itselle selvitä tällä pyörän kanssa. Eihän se tarkkana pitää olla. Muuttujia on kaupunkiliikenteessä heti 100 kertaa enempi. Komioita autoja täälläkin vielä. Niin no eihän tämä nyt suinkaan tietenkään eka kerta Helsingin keskustassa pyörällä tänä kesänä ole. Olihan se Randonneur illanvietto siellä Ruoholahdessa silloin melkein kuukausi takaperin. Tietysti kun täällä joka päivä käy, niin tässä on oma erityinen tunnelmansa. Pakolliset sekoilut. Baana löytyi. Mitä sinä näit? Siellä joku keuli pyörällä ilman eturengasta. Se meni siinä samalla kun me kannettiin portaita alaspäin, niin Joo. siinä oli pyörä, missä ei ollut eturengasta ollenkaan ja kaveri keuli ja joku toinen ajoi sen perässä. Mä olin niin keskittynyt taluttaan pyörään, niin niitä portaita pitkin alla sitten mä en kerinyt kahtoa. Ei. Muistuvi mieleen kuule vuosien takaa, kun mä tätä Genesistä ostin. Se oli jotain tammikuun puoltaväliä ehkä. Oli semmonen lumeto ilta. Mä ajattelin, että mä lähden Punavuoreen kahtoon sitä pyörää ja tämähän tarttui mukaan sieltä. Niin se oli sieltä. Joo. Hirveän kylmä oli. Lunta ei nimeksikään. Kylmää se oli ja tuuli hirviästi, vaikka en tiedä oliko plussa vai miinuksen puolella, mutta kylmä oli joka tapauksessa. Mä pyöräilin sen kotiin tätä reittiä pitkiä. Seuraavana päivänä tuli lumimyräkkä. Nyt on semmonen ylämäki, että et jaksa puhua. Kyllä mä jaksan. Kato vaikka. Sieltä vauhti yli. Joo, mä muistan. Mä ajoin tämän mäen ylös. Silloin oli se 4216 välitys. Joo, kyllä se menee. Kyllä se menee. Kevyesti. Valoa naamalle. Hyvä ystäväni. Täällä kirkkaasti ollaan päästy Joo, välietappiin. Ja kyllä. Sinä jäät tähän ja minä tästä vähän niin jatkan kotiin. niin, vielä pari Joo. metriä eteenpäin. Kyllä. Joo, ei muuta kuin kiitoksia ja otetaan tämmönen joku sessio uusiksi taas kun keritään. Syyskuussa mennään käymään vaikka lentokentällä. Joo, sulla on ollut niin hyviä maratonisessioita, että on vähän pyöräilyt jäänyt vähin. Joo, ei sitä. Se on laji kerrallaan. Näin jo. Vuosi kerrallaan, mutta ei sitä tiedä mitään ensi vuonna. Niinpä. Saattaa olla, että vaikka jotain punttiennätyksiä tehtäisiin. Joo. Mennään tälleen tämmöisenä Ei laihana poikana kohti pitkän matkan tavoitteita. Ei muuta kuin hyviä juoksuja. Kiitos paljon ja me nähdään seuraavan kerran jossakin joskus. No se on kyllä totta. Pyöräilyä Genesiksellä. Amerikkalaisia autoja ja vähän muutakin kulkupeliä. Kaupunkipyöräilyä. Niistä on tämä ilta tehty. On ollut ilo jakaa sinulle niitä tunnelmia tämän videon välityksellä. Ja on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä katsoit tämän videon. Toivottelen iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Ja takkuu varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Hei!